Huusin vaimolleni, että hän hyppäisi perässäni mereen, koska pelkäsin, että laivan imu veisi meidät mukanaan. Vaimoni on aina pelännyt vettä eikä uskaltanut hypätä. En nähnyt häntä enää koskaan. Meitä oli 9 hengen työporukka. Tarkoitus oli juhlia myös syntymäpäiviä. Ilta oli kaunis ja keli hyvä. Tiesimme kyllä merellä odottavasta myrskystä. Lähdimme karaokebaariin. Laiva alkoi keinua pahasti ja ihmisillä oli vaikeuksia pysyä pystyssä. Päätimme lähteä nukkumaan. Joka puolella oli merisairaita ihmisiä. Mielestäni laiva ajoi liian lujaa ja kova aallokko tuntui ravistelevan lauttaa. Olimme laivan karaokebaarissa, kun kuului ensimmäinen kova jysähdys ja koko laiva heilahti. En ollut koskaan aikaisemmin kokenut noin voimakasta iskua laivaan. Ajattelin kyseessä ollen todella ison aallon. Kuului kova pamaus ja koko laiva tärisi. Ajattelin, että se oli iso aalto, joka iskeytyi laivan kylkeen. Samassa laivan keulapuolella jysähti uudestaan. Tärähdys oli niin kova, että lensin baarin poikki pullojen, astioiden ja tuolien sekaan ja menetin tajuntani. Ihmisiä lenteli ympärilläni. Siinä murtui ihmisiltä käsiä ja jalkoja. Ihmiset alkoivat huolestua ja kysellä, mitä tapahtui. Monet jo nukkumaan menneet kerääntyivät käytäville, jotkut vähissä vaatteissa, jopa alasti. Laiva rupesi kallistumaan oikealle.
Silloin tajusin, että nyt on tosi kysymyksessä. Laiva keinui niin, että putosin vuoteesta lattialle. Tajusin, että jostain vakavasta täytyy olla kysymys. Samassa kuulin valtavan kovan pamauksen. Pamaus oli niin kova, että lensin hytin seinää vasten. Laivassa oli täysi paniikki, ja matkalla ylös näkyi lapsia ja nuoria, jotka kaatuivat nurin ja huusivat. Näin naisen, jonka ote lipesi rappusten kaiteesta ja hän putosi. Kukaan ei jäänyt auttamaan häntä. Kaikki halusivat vain päästä mahdollisimman pian ulos laivan kannelle ja pelastusveneisiin. Laiva kallistui nopeasti ja yläkannen poikkikäytävät, joista pääsi pelastusveneelle, olivat pian muuttumassa pystysuoriksi kuiluiksi. Alussa yritimme auttaa toisiamme, mutta äkkiä siitä tuli jokaisen henkilökohtainen selviytymiskamppailu. Sankareita ei ollut. Iso kaappi oli kaatunut käytävällä nuoren tytön päälle eikä hän pystynyt liikkumaan. Hän oli tajuissaan, mutta kauhuissaan. Katseemme kohtasivat, mutta emme pystyneet auttamaan häntä. Menimme ohi. Laiva oli jo pahasti kallistunut. Näin kuinka ihmiset roikkuivat rappusten kaiteessa, sitten kaide irtosi ja ihmiset putosivat. Muodostimme rappusissa ketjuja ja yritimme auttaa ihmisiä ylöspäin. Nopeasti ketjut hajosivat ja sitten jokainen yritti pärjätä parhaaksi katsomallaan tavalla. Keskinäinen avunanto katosi ja alkoi kunkin oma selviytymiskamppailu. Pääsimme ulos ja laiva oli jo lähes kyljellään. Vieressäni oli äiti pienen tyttönsä kanssa. Lohdutin tyttöä ja sanoin, että helikopterit ovat jo tulossa ja että hänet pelastettaisiin ensimmäisenä. Oletko varma, kysyi tyttö. Aivan varma. Seuraava iso aalto vei tytön mennessään. Pääsimme ylösalaisin olevan pelastuslautan päälle. Jossain vaiheessa viereemme ajelehti toinen väärinpäin oleva lautta, jonka päällä makasi mies ilman pelastusliivejä. Palelimme kovasti ja päätimme yrittää kääntää toisen lautan oikein päin, että pääsisimme sen katon suojaan. Lautalla maannut mies huusi, ettemme tekisi sitä. Sehän olisi tarkoittanut miehen joutumista mereen. Onneksi emme onnistuneet. Jälkeenpäin olen ajatellut, että olin osallisena murhayrityksessä. Olimme niin kylmissämme, että parantaaksemme omaa asemaamme olimme valmiit uhraamaan toisen ihmisen. En olisi voinut kuvitella käyttäytyväni siten. Jossain vaiheessa pelastuslautan valo sammui. Olisiko joku halunnut vielä tilata jotain, kysyi joku.